The Treasure at the End of It. Tämä kirja on osoitettu kaikille meille sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöihin kuuluville upeille ihmisille. Mä kasvoin ihaillen japanilaisia miehiä mekossa. Se miten kauniilta ne näytti, mut haastatteluissa ne nauroi matalalla äänellä ja äijäili pitkis peruukeis ja huulet mustettuina. Mä koen itseni supermaskuliiniseksi hameissa ja platformeissa, eikä mun miehisyys katoa mihinkään, vaikka käyttäisin tekoripsiä ja huulipunaa. Alternative-mallina ja queer-taiteilijana mä haluan olla se tyyppi, joka kantaa ihan minkä tahansa vaatteen ja itsensä asenteella. Oli mun päällä sit pelkät bokserit tai puoli vaatekaappia. Mä haluan, että jokainen, joka vielä etsii itseään ja pelkää yhteiskunnan tuomiota, sais voimaa ja rohkaisua toteuttaa itseään mun kuvia katsoessaan. Koska mä teen just sitä. On vaan just niin itseni, ja se on ihan helvetin siistiä. Identiteetti. Matka minuun. Matka, joka lupaa rauhaa, itsevarmuutta, rakkautta, pohjatonta rakkautta, itseäni kohtaan. Jokin, joka on alkanut minusta ja loppuu minuun, eikä muilla ole väliä, koska olen tässä maailmassa oppimassa itsestäni. Se väreilee ilmassa, sytyttää sydämeni, lämmittää ruumiini. Tässä minä olen. Siinä sinä olet. Me olemme kauniita. Me olemme me. Välillä oma kehonkuva tuntuu tosi hauraalta, ja niinä hetkinä arki on taistelua ja peilit pitää peittää. Friidan kanssa kuvatessa tilanne muuttui täysin. Innokas ja mitä sydämellisin kuvataiteilija astui mun rakkaimpaan, mun kotiin, ja yhdessä me luotiin taidetta. Uskalsin ottaa hypyn kohti tuntematonta ja hypätä malliksi kuviin, joihin en ehkä aiemmin olisi uskaltautunut niin hauraassa tilassa. Tajusin kuitenkin, että mä olen enemmän kuin tietty kilomäärä lihaa ja luuta. Tajusin, että mäkin olen kaunis. Niin kuin säkin, joka tätä tekstiä mahdollisesti luet.